Moi! Mistäs mä nyt aloittaisin? No siis, nythän on sunnuntai. Ja nyt tää viikonloppu on ollut tosi kiva. Et mä oon nähnyt kaikkia niinku kavereita ja kaikkea, tehnyt kaikkea. Ja sit mä pääsen shoppailemaan pitkästä aikaa. Mä sain äitiltä tosi paljon rahaa ja kerrankin. Ja sit mä kävin shoppailemassa. Sitten huomenna taas kouluun. Pitäis tehdä läksyt ja kaikki. Mut tänään mä oon vaan ollut, et mä en niinku oikein jaksa tehdä nyt mitään, et kun mulla on kauhean nuha ja yskä, et mulla lähtee varmaan taas kohta ääni. Anteeksi jos mä puhun nyt aika hiljaa, mut kun lähtee ääni. Ja niin, sit mä ajattelin, että mä voisin vaikka huomenna, niin, kun mä en tänään kerkee, niin mä voisin huomenna tehdä sen vaatepostauksen, että mitä mä kaikkea mä oon ostanut. Ja nyt mä niinku kokeilen, että mites tää videopostaus. Et kun mä kokeilen sit niinku, että toimiiks tää mulla. Joo, kommentoikaa ja lukekaa mun blogia ja joo, pitäkää hauskaa. Moi moi!